reissu lähtee tänne Tampereelta kohti Turku. Ja akkuussa 70-69%. Turussa oletan olee on vielä jonkin verran. 100 wattia. 4 kilometriä. Ei. En tiedä näkyykö. Turussa. Olisi sitä 26% kilometriä tullut jonkin verran. Auroja on itse mennäistä. Juniori nukku melkein koko matka. Päiväunia tiileässä autossa. Kuuma päivä, 26 astetta. .7. maanantai. Kello on sopinen 7 aamulla ja täällä oli auto Vähekkilän koululla Lenyn latauksessa. 55 kilowattia tuli suurin piirtein sähköä tänne näin. Pitäisi olla akku 100%. Mä jään siihen valitsee. No mutta oliko se nyt niinku strategia, valitaan? Ja seuraavaksi sitä piakkoin lähdetään Naantalia kohti. Joo, 100%. Nyt on tosiaan lähtö Turusta kohti Naantalia. Naantalin satamassa Finsirius näyttää olevan edessä. Akkua 96%. Joo. Lähtöselvitys menossa jo. Mihinkä tää mennään? Tuossa on suoraan Kappelskär ja henkilöauton kuva. Noniin. Noniin. Kappelskäärissä päästään juurikin pois laivasta. Jatka lounaaseen. Kova sumu. Hommut, joo. Akku 96%. Tukholmassa ollaan. Se on luonnonhistoriallinen museo. Okei. Tai joku semmoinen. Joo, vielä on akkua ihan runsaasti. Jatketaan. Täällä ihan moottoritiet. GPS-signaalia ei löydy. Ei varmaan ole kepsiä täällä. Right again. Now turn right, and then right again. Siinä on laturi. Okei, kuvasin. You have arrived at your point. Meillä on täällä sähköä 54%. Ollaan nyt tultu 183 kilometriä ton sataman jälkeen. Jossain Nyköping lähellä ollaan nyt muistaakseni. Joo, Nyköping mielessä. Pistetään täällä hiukka sähköä, pistetään toi takapenkin pienin matkustaja yöpuulle. Tässä on käynyt vielä semmoittees niin, että Peter Rootplanerin mukaan mä olin pistänyt kulutus 20 kilowattituntia suurin piirtein. Että varmasti se sähkö riittää, kun Suomessa kun menee 120 moottoritiellä, niin kyllä sitä 20 on suurin piirtein. Täällä kun ollaan menty sitä 80 ja 110 kilometriä tunnissa maksimissaan täällä Ruotsissa, niin meillä on kulutus alle 16, eikö 17, mitä sitä oli? 15 tai 16 tai 17 kilowattituntia per sotanen. Niin me ollaan päästy huomattavasti pidemmälle kuin mitä Peter Rootplaner olisi olettanut, että me päästään. Joten nyt
Näyttää siitä, että me päästään huomattavasti aikaisemmin tuonne perille, kuin alun perin oli tarkoituskin. Niin pitää katsoa, jos me jäädäänkin telttayöksi. Otetaan telttayö tähän näin ensimmäiseen heti. Jos me saavutaan 3 aikaan aamuyöstä perille tai lähelle Malmötä, niin ehkä meidän kannattaa telttaan jäädä yöksi. Ja siellä on nyt niin lapsi nyt syö pikkasen iltapalaa autossa ja sitten vaihdetaan uusi vaippa sinne. Niin. Sitten jatketaan matkaa. Käytännössä lapsi nukkuu sitten tai nukahtaa jossain vaiheessa. Samaten vaimo. Mä ajan sitten. Akkua 88%, kun lähdetään liikenteeseen. Se kulutus oli ollut 15,7 näemme tähän mennessä. Ei ole helppo pysyä tasapainossa. Siellä takapenkillä lapsi nukkuu. Pysähdyttiin Mäkkärin pihalle, että vaimo saa käyty tuolla veskissä. Pistin sen aikaa sähköä tulemaan autolla. No, ja maksimimäärää tulee sähköä enää tähän autoon nyt. En edes ole varma, että missä ollaan. Katoin vaan. Vaimo heräsi sopivasti, niin otin seuraavan laturin, minkä kartta tai auto kertoo, että nyt on laturi lähellä. Sinne mentiin. On kaikkia muutakin kuin Mäkkäri, mutta Mäkkäri taisi olla ainoa, mikä on auki. Ja minne pääsi sisällä vessaan. Ollaan Kulvarydissä. Kello on nyt jotain, tulee paikallista aikaa 2.
päästiin melkein viimeisillä voimilla tänne näin. Täällä oli sitten jo 3 eri lataus, 4 eri latauspistettä. Tässä on Recharge, tossa on ihan vieressä Ion, tuolla on Tesla ja tuolla on vielä joku 3. Tässä on Burger King. Nyt tässä näin viimeinen ajomatka on ollut ihan 120, niin kyllä se kulutus on selvästi noussut nyt taas. Ja keskikulutus on hipunut sinne niin 118 kilowattituntiin per 100. Ei päässyt niin pitkälle kuin tuolla sähköllä olettiin alkumatkan perusteella. Latailen täällä nyt jonkin verran. Nyt siellä vaimo nukkuu, lapsi nukkuu. Eipä tässä mitään kiirettä ole. Mä katson miten mitkä tässä muutenkin kestäisi ladata jonnekin järkevä määrä sähköä ja saattaa laittaa itsekin hetken torkkua tässä näin pihalla. Joku rekkapiste tässä näin on. Täällä kun sitä latailen, niin löytyi lisätietoa näemme tästä näin laturista. Latauskäyrän saa näkyviin. Joo, huomaa selvästi, että kun 40 pääsi, niin sitten käyrä tippui hiukan. Täällä E-on latauksella olisi olla hiukka halvempaa, kun tuli tänne katsoa. 5,49 kruunua. Mun tossa noin Recharge oli 5,9 kruunua. Ja mä en vielä katsoa, että mikäs tuo edes on. Tää oli Allegro 300 kilowattiset. Niin jo toi noin Recharge oli myös 300 kilowattia ja sitten taas toi noin Ion oli vaan 150. Ja sitten täällä maksaa. Tuo sai hinnan näkyviin painavaa menemään tämmöisen sekvenssin, mutta täällä ei toiminutkaan. No, täällä ei suoraan näykään mikä tässä on hinta. No. Ajattelin odottaa, että sitten kun tää on 60%, katsoa millaiseen käyrään toi sitten tippuu, niin sitten ne riittää. No. 57 kilowattia, ei se näemmä siinä tippunutkaan. Joo, näemmä siinä oli 50 ja 60 on samalla teholla. No joo, eiköhän tämä ala piakkoa riittää. Joku auto sinne Teslan kentälle tosiaan ajoi tässä näin. Joku oikeastaan meni lataamaan, mutta muuten on ollut rauhallista. Joo. Löysin jonkun camping-arean, ehkä enemmänkin vaellusreitti, noin 50 kilometriä tuolta Malmöstä.
Naturreservaat. Röva Rekulaan. Ihan varma missä tässä kartalla me ollaan nytten. Joo, mä ajattelin, että pistettäisiin ihan tuohon vierelle teltta. Ja nukutaan tässä. Siinä on puuseekin enemmän. Joo, tämmöistä mä ajattelin. Linnut on herännyt. Tässä oli myöskin jotain lemmikki tai kotieläintarhoja tai jotain tämmöisiä. Siellä oli yksi laamakin tuolla noin laitumella, minkä ohitse ajoin äsken. Teltta alkaa olla pystyssä. Jättimäisen etana voisin ehkä tästä teltan viereltä heittää pois. Ei muuten ollut ainoa etana. Oh, joo. Koppakuoriainenkin tuolla. Täällä olisi näin jotain kastanjan hedelmiä tää näin. Ihan erilaista mitä Suomessa olisi metsässä. Kello tulee 4:30 tosiaan Ruotsin aikaa. Nyt on teltta pystyssä. Siellä on vaimo ja lapsi on teltassa jo. Mä menen sinne nukkumaan itsekin. Otan vielä silmämaskin täältä autosta. Kello on 9 Ruotsin aikaa. Ja ollaan saatu teltta kasaan. Ja siinä on tosiaan niin laavu ihan meidän telttapaikan vieressä. En mä sitä pimeässä nähnyt. Ihan ollaan oikealla telttapaikalla. Koira haukuntaa kuuluu, että on täällä jossain ihmisiä. Joo, tuossa on joku majatalo tai maatila tuossa noin lähellä. Linnut on lauleskellut tosi paljon kyllä. No nyt on vaan varikset, mutta on muutkin kuin varikset. Mutta oli kauhea määrä noita etanoita täällä. Tässä on nyt etanoita nyt tossa. Tossa. Sitten tässä on tämmönen kauhea kolo, missä on, tai tämmönen näin kolo, missä on etanoita vähän enemmänkin. Onko tässä joku pikkainen, joku monttu, ehkä siellä on jotain ollut sisällä. Tässä on vielä tämmönen laavukin. No, se onkin. Ja tossa. Älä astu päälle! Tässä onkin nerokas keksintö. Siinä on vettä. No tuu sekin pesee kädet. Noin, nyt lähdetään täältä näin kohti Malmöötä. Kello on 9.21 aamulla. Ja akkua on 53%. Selvä. Mikäs lintu siinä on? Siinä on oma riikinkukkoi. On. Ei oo riikinkukko. Selvästi on riikinkukko. Tai helmikana. Ei. Oletko helmikana? Voi olla. En mä tiedä. Malmön keskustaan saavutaan ihan pian 2 kilometriä sinne. Sentri. Ja ollaan tässä Malmössä. Your destination. The destination is to the left. Täällä mennään syömään aamupalaa. Se on varmaan se on tuolla se on tuolla parkkihallissa se lataus. On 10 metriä. You have arrived at your destination. The destination is to the left. On, ja siinä on laturin merkit. Nyt lähti Meer lataus.
aaseella täällä. Malmön jossain parkkihallissa, aika keskus, tai miten missä ollaan, mutta... Joo. Aimoparkissa Hansa. Se oli joku Hansa. Kauppakeskus Hansa. Okei, no niin. Mennään etsiä aamupalaa ja käydään vessassa. Onneksi sade alkoi vasta, me lähdettiin täällä Malmasta ajamaan pois. Taivas repesi. Kello on 1. Lapsi nukkuu taas päiväunia takana. Ollaan syöty. Noniin. Olimme menossa tuohon viereiselle kaistalle, mutta siellä ei auto päässyt läpi. Ja se tuossa hidastui, siirryttiin tähän, niin meillä oli sama ongelma. Me tunnistettiin, pääsemme lävitse. Ja me päästiin näin sujuvasti lävitse tästä, mutta päälle. Sitä siltaa näkyy edessä. Nyt päästään näihin hienoille vaijerisilloille sitten. Näille keinotekoiselle tai saarelle, mihin tänne silta päättyy ja piakkoin sukelletaan sinne maan alle. Ja sitten saavutaan Kööpenhaminassa maan pinnalle takaisin. Google Mapsissa muuten, kun tuli Street Viewillä katsoa tätä näin, mitä näytti ihan oudolta. Näytti myös vääristynyt ja täynnä häiriöitä, mutta se oli varmaan se kamera vaan optimoi ulkoilmaa ja auringonvaloa. Tämä oli joku pimeämpää tietty. Siellä se tunnelipiakko on loppu. Siellä se auringonpaiste näkyy. Ja nyt päästiin niinku Mainland Danskään. Oi kun on kirkasta. Täällä sitten mennään. Täällä on päässyt moottoreita pitkin tähän asti. Suoraan satamasta tai suoraan tosta sillalta lähtien. On ihan hyvät reitit täällä kyllä. No, siellä näkyy kartassa. Tuolla on se Airbnb-majoitus. Ja kato, taas sataa. Käännä vähän vasemmalle, että tuossa näkyy vielä moottoritien kylttejä. Nyt lähdettiin moottoritieltä pois. Tästä nähdään pienemmille teille. Now turn right. Tai ihan siinä niin moottoritietä tultiin 100 metriä ja sitten kääntiin toiselle kadulle, niin täällä ollaan nyt. Ei me olla vielä perillä. Ei olla ihan perillä, mutta myös pitkästä tietä. Pari kilsaa vielä. Okay. 100 meters, keep right. Siellä on ikävät polkupyöräilijät aika paljon. Pyöräilijöitä on kaikkialla tosiaan täällä. Bussilaulu pitää pistää vai? Sieltä tulee pyörä. Soittaa sulle torveen, kun sä väistät pyöräilijää. Siinä oli pyöräilijän omat valot. Biitsiä siellä. Suunnataan kohti Planet. Kello on suurin piirtein 10:30 tää näin. Ollaan Düsseldorf metroaseman lähistöllä. Ja täällä pistettiin nyt auto lataamaan lataukseen yöksi. Ja tämä on varmaan meidän ainoa Tanskan lataus. Täällä keskustassa on ihan kaikkialla tämmöisiä paikkoja, että saa
3 tai 4 tuntia maksimissaan ladata. Ja sitten siellä on tämmöisiä tolppia. Siis näitä on ihan kaikkialla siellä niin. Ja niitä on aktiivisessa käytössä myöskin. Ja aika usein on semmoista, että jos tässä on näin parkkipaikat, missä on tarkoitus ladata, niin siitä on johdot vedetty tien toisella puolella, tai tähän toisella puolella olevaan paikkaan. Että jos siinä on 4 parkkipaikkaa, joista 2 olisi sähköautolle, niin saattaa olla, että se lataus tapahtuukin ihan eri ruudussa kuin mitä on tarkoitus. Että sieltä on johtoja vedetty ihan sinne sun tänne. Mutta tää tosiaan nyt auto saa tossa ladata. Ja tää oli ihan mielenkiintoista, että tää on tosiaan eri hinnat eri kellonaikoihin. Ja tosiaan joka tunnille omat hinnat yölläkin. Joo, sinne jää auton lataukseen. Se on aamulla latautunut ja ennen 8 pitää tulla noutamaan se. Siinä olisi tuossa näkyykin metro raiteet tuolla noin. Joo. Auto on nyt ollut yön yli latauksessa. Näyttää olevan paikallaan vielä. On jo lopettanut lataamisensa tässä näin jokin aikaa sitten. Oh. Ei tulee, mutta sä ehdit ennen. Joo. No niin, lähdettiin juurikin majapaikasta ja nyt olisi kohteena toi yksi ranta, mikä on jossain Juutirauman sillan pohjoispuolella. Lähdetään sijoitaan jo meidän seuraava sijaista. No, niistä hetken päästä bussilaulu. Hetken päästä tosiaan niin, tai no, se uimaranta tosiaan on siellä niin osittain matkan varrella, kun sitten uimarannan jälkeen lähdetään takaisin Ruotsiin. Juutirauman siltaan. Ollaan aika lailla Kööpenhaminan keskustassa ajelemassa. Se oli Fredriks köykkäältä vasemmalla. Ollut. Joo. Nyt on uitu. In 700 meters, turn right. Siinä on taas Juutirauman sillan toinen pääty. Tässä mennään Juutirauman siltaa toiseen suuntaan. Takaisin Ruotsinmaan puolelle. Jos menee junarannalla, minnekä se menee? Ei se tonne noin sillan kuin. Menee. Meneekö? Tästä menee sekä juna, että tästä menee junaliikennekin. Täällä mennään Ruotsin teitä nyt tänne. Meidän majoituksesta tuli tieto, että siellä ei ole sähköjä, joten saattaa olla, ei maastossakaan ei ole sähköjä, joten pitää ladata sähköauto hyvissä ajoin ennen kuin saavutaan sinne. Muistaakseni ruvennut suuntaamaan, että sinne ei tulisi ihan viimeisillä voimilla autolla ja sitten vieressä kylässä käytetään sataamaan aamulla se. Pitää nyt katsoa missä on auto. Kuitenkin suunnitelmat hiukan muuttuu, että se meidän piti mennä yhteen, mikä se paikka on? Creativum, semmonen tiedemuseo. Joo. Mutta päästiinkin lähtee tuolta Kööpenhaminasta hiukan myöhemmin kuin oli tarkoitus, niin sitten oli jotain tietöitä tai tietoja jotain poikki tai jotain tämmöistä kertoi, niin ei välttämättä olisi ehitty sinne ihan järkevästi. Menee 4 jo kiinni. Niin mennään nyt vaan jonnekin. Tässä on joku linna, niin pistettiin suunta linnaa kohden ja katsoa sitä tietä.
Circle K:n huoltoasemalla, jossa pitäisi turn olla right. lataus myöskin. Siellä on. Tultiin huoltamaan ihmisiä. Ja autoa. No samalla auto. Täällä autossa vielä 54% akkuu. Kun ihmisiä huoletaan, niin niitä pistää sähköä samalla. Eikö tulla tänne? Säkö et halua välipalaa? Noi, nyt on autolla tingissä. Tässä oli tämmönen, että milläs tunnista. Tai kerrankin ajattelin, että nyt pistää ihan korttimaksu, mutta ei täällä ollutkaan semmoista vaihtoehtoa. Tai ehkä tässä on, mutta en löytänyt täältä. Täällä olisi niinku... Tossa kun oma auto tossa noin, jos katsoo tätä näin. Niin täältä autentikaatio vaaditaan. Ja sitten täällä olisi vaihtoehtona remote. Mitä toi kortti sanoisi? Ja please authenticate. Se vaatii, että on RFID tagi. Ja käyn se lievää. Eiks tässä on? Tässä on joku vaihtoehto. Ei tässä ei ole mitään muuta. No niin. Eikä appi piti asentaa. Eipä siinä mitään hyvä. Sitten vaan, että appi oli, että missä haluat ladata. No, en mä tiedä missä mä oon. Mä vaan tulin tänne näin. Kerro näin minulle missä minä olen. Sitten piti vähän karttaa navigoida. Se oli joku paikka. En muista mikä paikka siinä mainosti, mutta missään täällä ei lue sitä paikan nimeä. Tässä on Lars Duhva Rastplats, mutta ei ollut mitään semmoista tuolla Circle K:ssa. Circle K on sitten niin tämän lähimmän kaupungin nimen perusteella. En mä tiedä missä me ollaan. Mutta kyllä sieltä löytyi sitten, kun karttaa katsoin, niin okei, mä oon tossa ja tossa on nyt toi, niin siinä mä varmaan oon. Sitten vessassa käynti vielä. Leirintä oikein. Tosta olisi varmaan pitänyt kääntyä. Joo. Muut kestää Huseby. Huseby-Brook. Ajettiin jo kertaalleen ohitse, niin lähestytään uudesta suunnasta. Sitten mylly ja kartano tää pitäisi olla. Onko se tästä? Ei näy. Tuli kuule just kauhea myräkkä. Kunnon sade, ehkä rakeitakin tuli pikkasen. Saavutti. Joo, tää oli menossa juurikin kiinni. Nyt se on jo kiinni. Että se meni 5 kiinni tämä paikka, niin ei ruvettu ostaa pääsyleppua sinne. Niin. Käytiin parissa kaupassa ja lapsi sai semmosen niin värikkään kanan. Missä se mahtaa mennä? Värikäs kana, mitä iloittiin tuolla. Tommonen noin. Joo, jatketaan matkaa ja tunnin ajan matkan päässä näyttää joku pizzeria, niin lähdetään sinne syömään. The route guidance will start Nyt now. on 16,7 kulutus taas. Pakkoa on tällä hetkellä ihan hyvin, mutta kyllä pitää ladata varmaan tänään hiukkaan, niin ei oo niin suurta pulmaa huomenna. Onko se Korsbergassa? Ollaan nyt. Siinä on laturi. Tuolla on kauppa, mutta täällä on myöskin pizzeria. Tarkoitus olisi täällä ei pistää auto nyt hetkeksi aikaa tuohon lataukseen ja mennä syömään pizzat täällä. Jossain tuolla pizzerian olla. Korsberga.
onko tässä mitään? Appilla onnistuu. Mutta siinä on myöskin noi RFID. Mutta tarkoittaa se, että no mä koitan maksaa kortilla. Katsotaan. Eikö tässä mitään näyttöä? Ei pakko toi appi varmaan ladata. Saavuttiin perille. Täällä on Boarud Golf. Tää on golfrata. Sitten tässä on vähän karavaanipaikkoja. Ja sitten on bed and breakfast. Ja täällä luvattiin, että saatiin sitä tosta ottaa autoon sähköä yön yli. Se oli vaihtoehto. No, että mä kysyin, niin 1,5 kilowattia olisi hänen puolestaan ihan ok. Et jos pistää 2 kilowattia, niin kuulemma saattaa mennä sulakkeet, kun tuolla on muutakin sähköä käytössä. Mutta en tiedä, uskaltaako tuosta ottaa 1,5 kilowattia. Ehkä mä otan sen 1,5 kilowattia. Ja tuon kurkkaamaan tänne illalla, että onko tuolla mikään paikka lämmennyt. Tosta noin. Kerran mistäkin sanoo, että 1,5 kilowattia on ihan ok. Ja pistäänpä saman tien vähän tehoja pienemmäksi. AC ja portable. Ja toi oli muistaakseni 1,5 kilowattia, toi oli kilowatti 1,5-2. 1,5 kilowattia. Sillä teholla mennään nytten. Joo. Ollaan tosiaan ei ole minkään suuren kaupungin lähellä. Ups. Tässä nyt otti. Tää päivä meni vähän ajamiseksi. Tästä nyt tekee. Niin, joo, kyllä. Mutta tuolta Tanskasta lähdettiin tänne. 282 kilometriä mukaan näyttäisi ton mukaan menevän. Ja ollaan ajettu 380 kilometriä ja oltu 6 tuntia ratissa. Että täällä on ollut jonkin verran tietöitä ja aika pikkuteitä myöskin. Meidän piti tosiaan mennä ekana tänne suurin piirtein päiväksi. Tai olla siellä pari tuntia, siellä oli joku museo tai tekninen museo, tai niin oli kiinnostavat nettisivut ainakin. Mutta sitten jossain tässä kohtaa, kun ajettiin tänne, katsottiin, että kyllä se kello menee niin paljon, että ei tämän määrän päähän, niin sitä näettiinkin. Jossain täällä oli sitten se kartano, minne meidän piti mennä, mutta sinnekään ei oikein ehitty. Ja sitten loppujen lopuksi jättiin tänne suoraan. Käytiin varmaan jossain täällä siellä pizzalla. Mutta jos olisi heti aamusta pistänyt navigaation nykyiseen pisteeseen, niin olisi kyllä mennyt aika paljon nopeammin tämä päivä. Mutta joskus käy näin. Joskus käy näin. Ei voi mitään. Huomenna. No, kato huomenna. Poistan auton pois. Niin. Otetaan tästä tämmönen yleiskuva vielä. Siellä oli tosiaan bed and breakfast noin tässä rakennuksessa. Siellä tosiaan ottaa 1,5 kilowattia nyt. Eihän se tule lähemmäskään täyttä, mutta tulee nyt jonkin verran. Hirvisafari peruuntu. Siellä ei ollut traktorilla tehtävään niin kierrokseen seuraava traktorilla lähtevä kierros olisi ollut 2. Ja silloin on lapsi nukkumassa päiväunta. Löydettiin sitten sattumatta meidän Etelä-Ruotsin korkein vesiputous. Siellä on kahvila tuolla ylhäällä. Sitten on leikkipuisto, missä lapsi tällä keinuu.
Hieno paikka. Täällä mennään kohti Norrköpingiä. Hyvin on mahtavasta maisemaa täällä. Maalaismaisemaa. Nyt päästiin E4:lle ja Please follow E4. taas 120 rajoitukset. No, lähdetään Norrköpingistä ajamaan kohti Kolmårdenia. Ostettiin punaisella alueella 24 tunnin parkkilippuja. Tässä se yön yli oli auto. Akkua ei ole kauheasti, että Kolmårdenissa ehkä on latauspisteitä. Ja on vähän kallista hinnat, mitä katsotaan, mutta katsotaan. Sinne mennään nyt. Kun ajellaan Kolmårdeniin Norrköpingistä, niin tässä on tämmönen tosi kiva rantakaistale. Ja akku on 27% jäljellä. Täällä on ihan kivasti näitä latauspisteitä. Meidän auton navigaatio väitti, että täällä on MER, mutta itse MERin sovellus ei tuntenut tätä latauspisteitä lainkaan. Ja paikan päällä tosiaan on P-Aire. Ja se joko Kolmårdenin omakin sivu taisi mainita. Taika sitten se oli toi Peter Rootpanner. Mutta täällä on auton latauksessa 8 tuntia kestää, niin olisi akku 100%. Et sinänsä kätevää, että ei tarvitse tuolla kesken puistossa käynnin ottaa autoa pois latauksesta. Et se 8 tuntia tuo Kolmårdenissa varmaan riittää meille ihan hyvin. Täällä on vähän kauhea jono tonne sisään käynnille ja kello on nyt vastaan. No kello tulee nytten 10. Joo, muutama minuuttia vain 10, että aukeus 10. Mennään tuolla ajoissa. Niinhän siinä kävi, että 100% ehti latautua. 6 se, en muista mitä se on. 10 alkoi ja jotain 8 tuntia sinne ehti latausaikaa ja nyt kello on hiukkaan yli 6. Ehti lataamaan. Joo. Lämmin päivä oli. Alkaa ihmisetkin poistuu pikkuhiljaa, mutta eikä täällä on latauspaikkoja oikeasti. Katsotaan nyt, jos on aika paljon latauspaikkoja, mutta kuitenkin aika vähän, koska toi oli ihan täynnä väkeä toi paikka. Ei tässä nyt loppujen lopuksi ole. Tässä on 1 rivistä, tässä on 1 rivistä ja tässä on 3 rivistä. En tiedä, onko täällä enemmän. Mennään autoon. Ainakin kannattaa tulla ajoissa, jos haluaa lataa. Siitä lähti navigaatio seuraavalle yöpymissijalle camping-alueelle. Siellä jos missä on ruumiskatolla. Joo, täältä mennään E4 pitkin Nyköpingin suuntaan. Ja siellä kohti majoitusta. Elintarvetta siellä. Jägersö ekocampingissa ollaan nyt. Siellä on meille telttapaikka vielä. 1 kappale oli varattu. Muuten näyttää olevan ihan 1 täynnä kappale tämä oli paikka. vapaa. Sanoit varattu. No nyt on. Nyt se on meille varattu. Hetki sitten se oli vielä vapaa ja viimeinen telttapaikka vietiin. Joo. Ollaan lähdössä tuolta uimahallista just, tai uimarannalta juuri. Tai sieltä leirintäalueelta kautta uimarannalta. Niin on kauhea jono, tai kauhea määrä autoja. Se parkkipaikka oli ihan täynnä. Sitten toi äskeinen, no siellä oli autoja varmaan jotain 500 metriä jono vielä niinku parkkeerata tänne tien varten. Suosittu paikka, on ihan kiva kyllä. Lapsi tykkäs. In 700 Tuossa äsken now leave the roundabout tuli and kauppaa then vastaan, turn ja half koska right. vaan lapsi nukkuu jo, niin In pääsi 100 pysähdyttiin sinne. meters, turn half right onto 53 towards Stork Hall.
Now turn vähän half evästä ja right. jäätelöä, niin kanelbullar jäätelö. Oliko se tämmöinen paperi jossain? Tämmöinen näin. No, oli hyvä. On. Ei nelosta mennä, mutta jokin häiriö täällä on, että materuvauhtiin mennään ja autot vilkutteli hukka hätävilkkaa toi edes. Tiedätte se edes on. Ja tällä hetkellä olen onnellinen, että pysähtyimme juuri huoltoasemalle vessatauolle. Ihan just. Tukholmaa lähestyy tässä ihan jouluat ne täällä jo. Kyllä me varmaan ollaan jo Tukholmassa. E20 pistetty se E4 taakse. In 1 kilometer, turn half right. Joo, tää olisi noin 11 kilowattia. Ja meidän autolla taas on 3 kilowattia, niin se on vähän yhtä tyhjän kanssa. No, ehkä me koitan katsoa joku toinen latauspaikka vielä. Täällä tosiaan oli jotain kylttejä lataukseen. Täällä pihan perällä näyttää jotain olevan. No, ei leikata pieniä paloja makupussin pussukan narusta. Ei. Tässä olisi No, latauspisteitä. se on vähän huolestunut se ykköslatauspiste. Siihen ei ainakaan mennä. Se on ihan rikki. Mikäs tää on? E-veis. Kato, pääsitkö ajaa vielä uuteen laturiin? Tännepä tulin taas ja maksimi 3,7 kilowattia. Mitä tämmöisellä tekee? 3,7 kilowattia. Mitä järkeä? No, tulipa taas ladattua uusi sovellus ja taas pistetty sinne luottokorttitiedot. No, mä pistän nyt tähän näin lataukseen. Hetkinen, ja tässä pitää olla meidän Easy Park. Okei. Eikä mä just latasin tämän näin e-veis-sovelluksen ja kirjauduin sinne ja sitten täällä onkin, että Easy Park. Just. Nyt on mysteeri. Mä tökkäsin tän näin auton tänne näin laturiin. Auto saman tien aloitti lataamaan, mutta mä en ole vielä kirjautunut tonne Easy Parkkiin. Mä koitin alkaa lataamaan täällä, mutta se sanoi, että virhe. Ja musta tuntuu, että se alkoi saman tien lataamaan, kun mä pistin tonne noin kiinni tonne noin. Nyt vasta katon. Et kyllä siellä niinku... Tuoppas ne roskat. Hei. Vilkkuuko se? Niin kirkasti, ettei näekään. Ei roskia siellä, pistä takaisin. Joo, kyllä se vilkkuu siinä. Kyllä se lataa ja auton mukaan mä lataan siellä 3,5 kilometrin teholla. Hei. Hei. Mutta Tulet sieltä. jos tää ei olekaan nyt Easy Parkin kautta tää lataus, niin mitä kautta tää nyt lataa? Hei. Joo, tässä on näin e-veis-laite. Ja täällä on e-veis joku laitetunut selvästikin. Mä ajattelin, että mäpä soitan näin e-veisin tukeen nyt ihan ensi alkuun. Ja siellä e-veis-sovelluksessa on support. Ja se kysyy, että haluatko mennä support-sivustolle ja pistetään siihen kyllä, niin sieltä tulee tietoa joko sähköpostilla taikka sitten tuon noin puhelinnumerolla. Mutta puhelinnumero ei ole käytössä. Tietty mä en pistä siihen Ruotsin maatunnusta. Kokeillaanpa sitä. No niin, sain tämän näin pistokkeen irti tosta noin. Eli semmoisen mä nyt oppinut tästä autosta, että jos mä nyt pistän tämän näin pistorasian tonne sisälle, katsotaan lähteekö lataamaan saman tien. Toi muuttuu siniseksi. Täällä lataamaan. Joo, se alkoi saman tien lataamaan. Mä en ole tehnyt appissa mitään. Mutta nyt kun mä menen tänne näin auton tänne,
nappaan tästä irti, niin tää ei suostu lähteä tästä irti. Se on siinä lukittuna. Ja hetken aikaa tässä ei ole murehdin, että milläs mä nyt sen saan irti. Ja koitin soittaa sinne support-puheluun. Ja kyllä se menee läpi nyt, kun mä pistin Ruotsin aluekoodin siihen alkuun. Mutta siellä oli vaan, että ilmeisesti olet jonossa tai odota, kiitos kun odotat tämmöistä näin. Mutta sen pistokkeen saa irti, kun mä lukitsen auton, sit mä avaan auton lukituksen ja sit mä saan sen pistokkeen irti. Eikä tämmöiseksi. Kun auton ovet avaa lukituksen, niin sit saa ton pistokkeen irti autosta. Se on. Eikä ei ole sentään täysin jumissa. Antaa nyt tänään sitten ladata tässä näin. Ilmeisesti se on ilmasta. Ainakin se toivottavasti on ilmasta. Kyllä siellä vilkkuu tuonne, että kyllä se niin latailee. En mä nyt tiedä. No, en tiedä. EasyParkin mukaan mulla ei ole mitään latauksia kesken. eBay-sovellus mulla on ja sinne mä pistin sähköt, mutta en mä... Tai luottokortin tiedot ja en muista, että pistimme vaan auton rekkarin, mutta ei ole mikään semmoista, mikä automaattisesti tunnistaisi, että nyt tässä on mun auto. No niin, mennäänpäs tonne Chop-Chopiin. Noin, nyt käytiin syömässä. Ja kaipas aika ottaa auto pois pistorasiasta. Ei lähe. Tämän näin. Nyt se on lukossa. Nyt se on auki. Nyt se lähti. No niin. Kyllä se niksi vaan. Mä en muista edes mistä mä tän näin niksin löysin. Joo. Ei siis mitään tietoa, mikä tässä nyt oli ideana. Mutta ilmeisesti sieltä ilmasta sähköä tuli. Sitten seuraavaksi kohti Lauttasatamaa. Niin, sitä päästään Kapellsaarin satamaan. Hän piipitti. Pikku Otto kaivoi eväät takkinsa taskusta. Siirikirjat on ollut tosi kova juttu takapenkkiläiselle. Ai niin, sinun äiti. Tähän alkaa Naantalin päädyssä ja laivan tyhjennys olemaan ihan justiinsa käynnissä. Siellä on portit auki jo. Nyt on auton navigaattorikin löytänyt meitä jo. Naantalin äsken oli Kapellsaarissa vielä auton mielestä. Kello ei ole vielä löytänyt. Jäi se piti käsen pistää. Ai, okei. Okay. Siinä se laiva on oikealla. Turussa aletaan olemaan tässä. No, sieltä lähti Virran laturista sähköä tulemaan taas. Tultiin Turun työterveystalon takana olevalle Virran latauspisteelle. Ja tää on taas tämmönen mielenkiintoinen, että onko tämä sallittua vai ei. Virta-sovelluksen mukaan alueelle on vapaa pääsy. Se on julkinen latauspiste. Mutta sitten täällä on portilla yksityisalue pysäköinti sallittu luvan saaneelle. Mutta koska tässä on nyt julkinen latauspiste, latauspisteen tiedoissa on, että tänne on vapaa pääsy, mä tulkitsen sen niin, että mulla on nyt lupa pysäköidä tähän näin. Ehkä mä tän reissun jälkeen mä pistän vähän palautetta tänne näin työterveystalolle, että pistäkää pysäköintimerkkinne kuntoon. Nyt ollaan käyty tässä aamupalalla syömässä ja sitten mentiin sukulaisten luokse ja sitten tästä näin ollaan nyt menossa vielä lounaalle. Ja nyt on lounaspaikka valittu ihan sen perusteella, että siellä on AC-lataus ja se on kohti Tampereen suunnalla täältä Turusta.
lentoaseman liikenneympyrästä mennään. Mennään vähän taustateille. Täällä. Täällä on Finnish Design Shop ja täällä pitäisi olla AC-lataus. Mistä se vaan löytyy? Määränpääsi on Tuolla oikealla. vasemmalla. Tuolla. Joo, siellä näkyy. Meillä toinen vapaanakin. Joo. Lataus on käynnissä ja näytti, että on ilmainen lataus. Tässä on ilmainen lataus, ainakin appin mukaan. Ja sitten vaan. No, kiva, hyvä bonus. No, ollaan lähdössä. Ja oli tosiaan 11.6 on ilmainen sähkö, ainakin tällä hetkellä. Yöllä maksaa sitten jonkin verran. Mutta nyt oli täällä latauksessa. Noniin, Tampereelle saavutaan tässä näin. Vielä on akkua 18%. Rannia olisi 66 kilometriä, mutta semmoinen sopiva pupperi, varmuusvarasto sinne. Kyllä toi mietittiin tossa, että se Naantali Kapellskär niin säästi sen laivalipussa säästi ihan hyvän summan, mutta onhan se sitten tunnin verran ylimääräistä ajoaikaa tuolla Tukholman päädyssä, että pääsee Tukholmaan. Ja sitten Suomen päässä on parikymmentä minuuttia, että Turusta pääsee tuonne Naantaliin. Suomen päässä ei ole suurimmat, mutta Tukholman päässä, tai Ruotsin päässä se hiukka tuntuu, mutta ei Suomen päässä. Aika hyvin se meni kuitenkin. Ja se oli ihan se tuntuva säästö, mikä tuossa oli Finlandilla nyt tällä kertaa hinnassa säästi.